Joo! Tässä on laulu yhdestä tapahtumasta elokuus. Lohjan tenoripäivä, that's what I choose. Vaikka talvi on Suomessa koruton ja keli sikka sohjonen. Kesän Lohjalla on bling blingi ja meitsi Mika Pohjonen. Lohjan mesta paikka, jonne pääsee myös Hesasta. Tän bossen kapelimestari saatiin Heikkilän Hesasta. Tenoripäivillä on keikkoja vaik millä mitalla. Opera ja aarialla kumparsitalla. Solisteina pitkälistä hoteipistaroja. Ja vaikki sulla ois hirveesti lompakos varoja, tuu tsekkaa ihan ilmaiseks kun torilla tavataan. Tai kun tanssii tähtien kanssa tangoa ravataan. Ryhänen, Rusanen, Anttila, Kokora, Hostikka ja Palo. Tytörin kaivokses, e-kotilaisen syntiikan valo. Tango karaoke, jengi vasta villiks tekee. Pää palkinnoks kun vielä palttiin 1000 EG. Nyt sä tietty kysyt hulluna, et lippuja mistä? Mä vastaan sulle kuulisti nettiketistä. Ja loppu.fi.